Joo, elikkä mä oon Ilmari Manner ja mä lähden todennäköisesti kilpailemaan ensi vuoden elokuussa tonne Brasilian Sao Pauloon kivenveisto MM-kisojen on World Skills-kisat. Ja tosiaankin, niin kerron vähän teille tästä veistämisestä, pari pikkujuttuu teille kaikille alkaa toi kans. Niin noit altat, millä veistät, niitä on kahdenlaisia. Niitä on näitä paineilmatalttoja. Ja sitten on näitä ihan normitalttoja, mitä hakataan vasaralla. Ne on vähän iisimpiä, että todennäköisesti tuutte aloittamaan niistä. Koska paineilmakoneita on ainoastaan yksi kappale. Koska tämä koulu. Elikkä kun lähtee veistämään, niin siinä on tärkeää aluksi merkata ne kaikki viivat ja linjat, mitä pitkin sitten veistätte. Ne merkataan siihen ihan normaalisti mielellään lyijykynällä ja sitten erilaisten viivottimien ja kulmarautojen avulla, että niistä tulee todella suorat niistä linjoista ja todella selkeät. Ja sen jälkeen, kun siihen kiveen on piirretty se viiva, sit kun siinä on, että tosta veistätte, niin se suojataan hiuslakalla. Ostakaa halvinta hiuslakkaa. Sitten annatte sen kuivaa siihen hetken. Ja sitten alatte veistää. Ja sen ei pitäisi levitä sen väri siitä yhtään niinkään. Se tekee siihen sellaisen pienen suojakerroksen päälle. Käyttää aika monet kivenveistäjät, kuvanveistäjät. Ja tosiaan, no mä voisin tosta näyttää sit vaikka vähän sitä veistä. Tuolla grafiikan ja mun puolella on myös fiksatiiveja olemassa. Fiksatiiveja tietynlaisia suhteellisia. Toi hiuslakka on aivan loistava. Niin. Pari euroa investoinnilla, niin pääsee aika pitkällä. Eikä tää nyt mikään hirveen kallis harrastuskaan sinä saa aloittaa, että ei siihen tarvi kuin pari erikokoista talttaa ja jonkunlaisen vasaralle, sillä pääsee tosi pitkällä. Sitten kun veistätte, niin kannattaa muistaa aina, että kivenveistoväline on todella terävässä kunnossa. Jos on tylsiä, niin sit tulee kulmissa aika pahoja ongelmia. Kulmissa ja reunoissa. Kuulosuojaimet, lasit. Tästä lähtee aika paljon ääntä. Ääntä lähtee ja kivipölyä lentää. Eli kun lähdette veistämään, niin sitten... No itse asiassa mä näytän teille tän ensin. Tässä nyt teillä on tästä tarvii noin kuulosuojaa. Mut kuiten niin otatte tollasen otteen siitä kutakuinkin siitä taltasta. Asetatte sen tohon pintaan ja lähdette siitä sitten paukuttaan pikkuhiljaa. Se vie tosi paljon aikaa. Tässä kannattaa olla hyvät hermot, kun tätä lähtee tekemään. Koska aikaa menee ja sitten jos sattuu vaikka joku ikävä lohkeaminen, koko työ aloitettava alusta. Se ei ole kovin hauska. Et kannattaa olla tosi varovainen. Ja sitten esimerkiksi näissä kulmakohdissa, kun veistätte, veistäkää kulmasta poispäin, kun olette kulman vieressä. Koska jos te veistätte tänne kulmaan päin tällä tavalla, niin se lohkee tai kulma kokonaan pois. Ja sitten täytyy aloittaa uudestaan. Mut se tekniikka nyt on kutakuinkin tää. Ja aikaa menee. Sitä menee paljon. Mutta hei, kun on pikkusen kovalla kivellä kokeilleet, niin sen jälkeen varmaan kovin mielellä ottaa pennen kivellä. Joo. Teistä todennäköisesti kukaan ei halua eteensä tätä Belgian Bluuta. Tää on esimerkiksi siellä Brasiliassa käytettävä kisakivi. Ja tää on ihan ehdottomasti yksi kovimmista, yksi vaikeimmista kivistä, koska täällä kiven sisällä on sellaisia kovempia kohtia, pehmeämpiä kohtia. Niin tässä Belgian Bluessa niitä on vielä tosi paljon. Et jos te joskus pääsette vaikka veistämään marmoria, niin olkaa onnellisia. Se on yksi helpoimmista kivistä, mitä saa veistettyä ikinä. Se on pehmeä, se on helppo veistää. Sitten tää paineilma. Yhtä kuulosoi. Ja kannattaa olla varovainen tälläkin sitten, jos joskus veistätte, että justiin näiden kulmien luona.
tosi terävä taltta. Jos on tylsä taltta, niin halkea. Ja jos vedätte kulmaan päin. Ja sitten, kun te olette noissa kulmissa veistämässä, niin yrittäkää siirtää se taltan painopiste pikkasen tänne alemmas, koska jos te veistätte tässä, sanotaan näin, ihan suoraa linjaa tätä reunaa pitkin, niin silloin tää todennäköisesti lähtee halkeamaan. Mut jos te pikkasen käännätte tää näin, että se painopiste siirtyy pikkasen enemmän tähän kulmaan, niin silloin se ei halkee todennäköisesti tää reunaa, se pysyy siistin näköisenä, niin kuin tässä ei ole käynyt. Voidaan tässä sun ääntä parannella. Joo, laita joku samanlainen miehiä ääni kuin jollain Roger Moura. Välillä tuntuu tosi turhauttavalle sitten, kun siitä ei vaan yksinkertaisesti meinaa lähteä mitään. Se kivi on joko liian liukasta tai se on liian tasainen. Sitä on hankala sitä pintaa lähteä enää siitä rikkoon. Jos siinä on tommosia pieniä kuoppia sun muita, niin se mun mielestä onkin helpottaa vähän sitä kiven veistämistä. Sit se ei tietenkään niin hyvän näköinen se lopputulos, jos niitä pitkin lähtee veistämään. Ja hei, sit yksi todella tärkeä asia, itse asiassa parikin todella tärkeää asiaa. Niin toi veistopöydän korkeus. Kun te otatte sen veistopöydän, niin se täytyy olla suunnilleen tän veistettävän työn, tässä vyötärön korkealla, suunnilleen navaseuduilla. Silloin se on hyvällä korkealla. Teidän ei tarvii olla täällä missään tässä asennossa tai sitten veistää täältä ylhäältä, koska ne ei sitten pidemmän päälle kovin hyviä tollain niinku oman kehon kannalta. Ja sitten työ kannattaa tukea todella hyvin, kun lähdette veistää. Pistätte kaikki nämä rengaslukot täältä paikalleen. Katsotte, että tää on kunnolla, että tää pöytä ei pääse liikkuun tähän suuntaan. Ja sitten, jos ja kun teillä on aika pienet työt, niin tuette ne täältä sivuilta. Laitatte jotain, teette siihen jotkut puukehikot ja sitten laitatte ne noilla puristimilla kiinni. Et se varmasti se kivi pysyy paikallaan, se ei saa liikkua yhtään mihinkään. Sit voi käydä kuorella. Niin kannattaa tukea se joka puolelta mahdollisimman hyvin. Et tätä kiveähän nyt ei hirveemmin tarvii tukea, kun tää painaa varmaan 100 kiloa. Tänne alle ei jääs ihan kauheasti tyhjää. Et jos sinne alle jää tyhjä, niin se on huono juttu. Se halkee sit tosta. Sit kun veistätte ja olette kulman kohdalla, aina kulmasta ulospäin. Koska muuten, jos mä veistän tästä tänne, niin tästä kulmasta lähtee sinne pari sentin palanen helposti. Siinä taitaa olla nuo aika perusjutut.
tota kulmaa. No, miltä tämä valmentautuminen tuntuu tällä hetkellä? Eli mitä, näetkö sinä jotain hyötyä itsellesi ja muille tästä valmentautumisesta? Näen totta kai, etenkin itselleni, koska onhan tämmöinen mahdollisuus aina ihan ainutkertainen ja ei näitä kovin montaa kertaa elämässä tule eteensä, että pääsis tai saa edes mahdollisuuden lähteä kilpailemaan niinkin pitkälle kuin Brasiliaan ja vielä MM-kisoille. Onhan tämä tärkeää, tämä on tosi monella eri osa-alueella.